Hyvät kansalaiset, tällä kertaa tapahtuu muutosta. Koska meitä on paljon ja tahdomme vaikuttaa muutoksen suuntaan. Emme jää kotiimme, emmekä odota muutoksen aaltoja. Muutos on tulossa. Sinä päätät. Olemme osa tätä muutosta ja yhdessä pystymme muutokseen. Meidän täytyy aloittaa jo tänään, koska huomenna on liian myöhäistä. Olen Aziz Sheikani ja ehdolla eduskuntavaaleissa 2011. Ehdokas numerooni on 114. Tämä on hyvä askel uudelle Suomelle, jos saamme maahanmuuttajataustaisia eduskuntaan. Olemme kaikki vastuussa itsestämme, toisistamme ja ympäristöstämme. Työttömyys, tulevaisuuteen liittyvät huolet, ihmisen huolehtimisesta vauvasta vaariin, riippumatta kaikesta on meidän huoleen aiheemme. Olemme yhdessä. Ja kaikki maan tapahtumat luonnollisesti koskevat meitä kaikkia. Olemme osa tätä yhteiskuntaa ja haluamme olla osallisia. Tahdon tehdä tätä yhteistyötä kanssasi, koska sinä olet tärkeä. Puhuen asiat selkenevät, mutta tehden töitä ja tekoja asioihin voi vaikuttaa. Hyvät kansalaiset, tarvitsemme tahtoa, näkemusta ja rohkeutta. Haluamme nähdä koulutettuja ihmisiä työelämässä, eläkeläisiä tyytyväisinä, lapsiperheitä onnellisina ja työssä olevia ihmisiä rentoutuneena. Tulevaisuus elintärkeä ja se tarkoittaa ihmisestä ja luonnosta huolehtimista. Suomen turvallisuuden, hyvinvoinnin ja tulevaisuuden ylläpitäminen edellyttää toimintaa. Haluan olla osa tätä prosessia. Yhdessä kohti turvallisuutta ja uutta Suomea. En halua kuulua eduskunnan kalustoihin ja olen kansanedustajien aikakausien rajoittamiseen ja palkan laskemiseen kannalla. Muistathan, että ehdokas numerooni on 114 ja olen Aziz Sheikani teidän asialla. Kiitos.